Lapsia. Joo. Mitä se sanoo? Mitä? En näe mitään, mie en millukkaan nähnyt mitään huomenna. Palokaappi. Palovarastokaappi. Siellä ei ole vaan sähkömikkareita, se on palokaappi. Jos puhutaan palokaapeista erikseen, niin palokaapin paikka. Elää nyt sinä palokaappi. Palokaappi. Oi. Moi. Moi. Kuunnelkaa meidän. Kuunnelkaa. Tälleen kopuuttaa, kun myös on. Kopuuttaa tolleen rytmisen. Mitä jos ei koputa rytmisen, kuulostaa tänne? Eikä se huomaatteko tuossa eron, kun joo vittu. Tulee se. Sitten jos verrat, niin, tai siis tulee niinku sitten tälle. Niin. Tai siis jos kahdella kädellä tulee, niin tulee. Video! Paneehan se kamera pois. Panee se pois. Panee pois. Et huutu yli. Panee se pois.